Tervehdys. Olen Kyösti Mäki-Mattila. Syntyisin Yläneeltä. Pikkupojasta asti käynyt täällä Valasrannalla. En mä tietenkään silloin tiennyt sitä, että tää on maailman hienoin tanssipaikka. Mut nyt mä sen tiedän. Tervetuloa kaikki. Mut jossain silmäs kostuu pyyneliin, mä silloin aina menen. Ja löydätte nyt te uudestaan sille hidasnopeasti. Ja löydätte se nyt mahdollisimman äkkiä sitten takaisin. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okei. Jatketaan. Miehet muistaa naisten vasemmalle. Veny, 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 veny. Kaksikot, Y, K ja K, ja tänne oikealle. Y ja K ja K, ja V ja Q ja C, ja siitä Pa, V ja Q ja C. Miehet joimmat näin pöydässä pienen kahvilan. Jos ei jota tiedä en, sain häntä suklaasydämen. Suklaasydän tinakkoon, aina mortoon sulaen. Niitä tarjoaa miehet nuoret, aikaan vaan sanna ei. Ja silloin ymmärsin, olin ujo poika kaarekuuna. Mä kasvoin lammasta leijonaksi, olen seisaalta jo näyttää tulta. Ja niitä villejä onkin kaksi, olin ujo poika kaarekuuna. Mä kasvoin lammasta leijonaksi, olen seisaalta jo näyttää tulta. Ja niitä villejä onkin kaksi. Joo, tänne Valasrantaan on todella kiva tulla. Täällä on mahtava meininki ja niin kuin näette, katsokaa mikä maisema. Varsinkin syksyiltaisin niin tää on kyllä todella hienoa. Valoa on ja hieno järvi taustalla. Mukavat ihmiset ja erittäin kiva henkilökunta. Mä haluan kiittää oikein mukavasta tuokiosta täällä Valasrannassa taas jälleen kerran ja toivon teille kaikille oikein hyvää jatkoa.